isä Särille pit merto, velmies sallo tulostel, riirustel, riirustel. Kallaves, kallaves, raanis kalarantoes, siellä paesto sären kyly. Kuva onkin syy, jäsket purjavesseni, lystisti, liikahti. Kallaves, kallaves, kallis kaesla rantoes, siellä päivät muikkelee. Kuikat laajat tehtiin, purjehtin vanhaan, avaraan. Kallaves, kallaves, aadissaanaan antones, siellä öysmiesten pinta. Ilman rahorinta, naatti ja lääke päivän työn, kunnes lyö hetkin. Kallaves, kallaves, poessa poessa nattimes, vielä ei onta poika rukko. Äidin lämmin kalakukko, laulantaisin saman piel, mitä viel, mitä viel. Kallaves, kallaves, suorines ja salamines, kokko suonen koska en. Te kuijon sarven ennen, missä laajat kuuluvat, kuuluvat, kuuluvat. Otko suonen koska ennen, kierte kuijon sarven ennen, missä laajat kuuluvat, kuuluvat. Sää lottaa! Ei lähtenyt.